Niin, täällä ollaan ja Lilu Kymppini testaa Chernobyl Teslaa. Eikö se niin, että koe ajolle, että lähdetkö sä ostaksä tän vai? Eikö se näin ollut? Katsotaan nyt. Linna tuulessa ollaan. Joko kädet tärää, kun ajattelee, millä joudut ajaa. Haluatko sinä kuvata tälläkin? Joo. Mä pistän meidän. Joo, täällä on nyt meikäläisen kamera pyöriin ja tubekeijon ja tosiaan Kepan talli. Ottakaa kaikki seurantaa. Ja ei mitään, silloin kun lähtee testaamaan Ladaa. Ensimmäistä kertaa elämässä ikinä Ladan ohjaimissa. Vähän pelottaa niitä. Joo. Hyvin on ajo-omituisuuksia. Tuolla on sitten punaiset kaalot. Tähän lähti käymään. Tähän lähtee hieno. Joo. Onko tässä kaasari vai ruis? Kaasari. Yhtiö herkkä kaasari. Joo, mutta antaa kierroksia sen lukkoperäntä. Tämähän kaasuttaa ihan komea. Vielä pörrää hyvin. Välillä on sama. Enpä ole ennen nähnytkään, kun se liikkuu jonkun toinen. Perä tuo omat. Vitsi, tää on niinku ralliauto. No joo. Siis tää on tosi kierrosherkkä. Tää joo. Kiertää ihan hullu. On se, kun siellä on iso kaksikurkkunen kaasarin vaihe. Tuo mä vein vähän vingulla imusarjaa, että mä saan sen mahtua. Kiertää ihan siis tosi kierrosherkkä. Joo. Ja sitten no raskas ohjaus, niinku tossa sämpylässä. Joo, hartiatehosta. Ja sit toi pikkuratti, niin se on aika kauhea aja. Vaihteet menee tosi napakasti, pienet. Tässä on paljon pienemmät liikkeet tässä kepissä, mitä mä ajattelin alun. Joo. Että tässä ei tarvi niinku hirveesti. Mut toi kaasu on niin herkkä, ja sit kun on makeet äänet, niin tää on niinku ralliautolla tuntuu. Joo. Tää on kyllä ihan pähellä. Tää on ihan hauska. Kyllähän tää varmaan niinku liikattaakin on jollain. No kyllä se nyt vähän liikkuu. Vai onko se pelkkiä ääniä no, sitten? Kyllä se nyt vähän paremmin kuin normaali vetää. Jotenkin tosi kierrä. Sehän me peni heti pohta pärähti tuota kierrosukumittaria tuonne polasalle, kun vähän saa sen kiertää. Vähän tuota heilutte. Käsijarrua joo. Joo, ei. Ja sitten jalkajarrukki on aika sellainen niin auttavat. Joo, ne on. Tää vaan polkee sitä oikein reilusti. Käsijarrun saa, mutta se ei oikein pysy. Se on vähän vinossa se naksu. Vedät sit siitä. Jes! Eli kuinka pääsee pihalle? Tää oli makee. Tää oli tosi makee. Tähän niinku ralliautolla olisi päässyt kokeilemaan. Mä oon kuitenkin niilläkin ajanut. Otatko sä itse kameran, niin voit näyttää se oven aukaisun mekanismi. No, siellä on vetovipuja, jolla vedetään. Joo. Ja se kahva on, niin se on tuossa tuulilasilla sitten tuolla ylhäällä, niin se lämpäri. Koen laudan päällä tuolla on se kahva, mikä kuuluisi olla, mutta siellä on se muovilipu rikki, niin tollakin pärjää ihan hyvin. Tää on oikeesti on niinku ralliautolla olisi ajanut. Tosi kierrosherkkä. Ja lähti kyllä, kun vaan paino kaasun, tähän lähti komeesti. Joo. Jos ajattelee, että tuolla Kuupalla on aikoinaan ajettu rallia, niin se nyt ei tule ralliautolta niinku ei vähän alusta. Joo.
tuntui ihan hullulta, että Simo Lampinen ja nää on niinku ajanut sille rallia joskus. Joo. Mutta tää tuntui nyt jo paljon enemmän niinku rallia. Joo. Ihan erilainen. Se on semmonen RS Renko Sport. Joo. Eikä mitään pahalla renkolaisia vastaan, vaan se on sanonta. No kyllähän mä tämän, jos halvalla saa, niin... Niin, no kyllä sen vähän vauhtipaperia tarvii. Niin. Olisiko tää niinku sinänsä varsinaisesti myynnissä vai? No. Ei tää varmaan nettiautossa ole. 2 000 mulle tarjottiin, mutta en myynyt siitä vielä. Että... Okei. Niin. Eihän sitä nyt rakastaa viitti myymään. Se on se hinta niinku semmonen, että sä nyt ihan niinku no. varsinaisesti haluan luopua. No en halua luopua, mutta tällä hetkellä jos joku löysi 2,5 tonnia, kun mä haluan sen pikapin, niin lähtis. Mitä tarkoittaa pikapi? Minkälava? Silverado. Ah, okei. Okay. Joo. Sillain. Tää oli makea kokemus. Tää oli tosi kiva. Pääsin kokeilemaan ladalle. Mä en tajunnutkaan, että tää on tämmönen niinku oikein menopeli. Joo, se on kiva peli maailmaa vastaan. Tää on mikään semmonen niinku laiska herrasmiehen auto. Tää on ihan rallipeli. Joo. Suur kiitos Tupe Keijolle. Ei mitään, kiitos silloin kymppini. Kokemuksesta. Ja, joo. Ja ottakaa tosiaan myös Kepan talli tilaukseen. Joo, ystäväni Kepan talli. Tässä on tupettajat, niin on kameroiden kanssa. Niin katsotaan taas tällä. Oho. Näin se menee. Yes. Silloin kympin kanava kanssa tilaukseen. Joo. Sama Tupe Keijon kanavat tilaukseen. Juuri näin. Ja mä lopetan oman videon tähän. Tää oli tämmönen silloin kymppi testas Tsernobylin Teslaa. Niin pitäkää itsestäni ja toistanne hyvää huolta. Moi moi.